No niin, ja tervetuloa sitten lauantaiseen tapaan Jurvan ytimehen. Ja aamuyöstä alkanut vesisade loppuu ja saatiin kohtuullisen mukava auringonpaiste. Ja niin kuin havaat, että mulla on täällä apulaasia kaksin kappaleen, Roope ja Tuomas. Tuomas jää mun kanssa tähän vaunulle ja Roopella on kotona puutarhahommia. Elikkä pistetään vähän markkia kuntoon samalla, kun pojat tuli kerran tänne. Lapsityövoima on aina käytettävä silloin, kun sitä saa. Alright, mutta ei tässä tämän kummempia. Nyt tosiaan vietetään Popian vaunun 6-vuotissynttäriä. Elikkä nyt on ne niin sanotut vanhat hinnat voimassa. Elikkä ateria 8 € ja Popiat sitten ne vanhat hinnat 5, 10 ja niin edelleen. Alright, mutta hyvää lauantain alkua tai jatkoa joka puolelle.